Here they come, and they near in a heart doesn't burn. Kato, tässä on näin ronsut. Heippa, haluatko tutustua ronsuun? Kiitoksia. Minä olen aina halunnut tutustua ronsuun. Hauska tutustua teitä. Kuinka kauan te olette täällä käynyt? Joka päivä? Tässä on joka päivä. Päivää. Anna tassu. Käsitassu. Noin päivä. Sitten täällä on minun mieheni. Katsotaan mistä minun mieheni on. Täältä löytyy minun. Mistä minun mies? Mies. Ukkeli. Sieltä löytyy ukkeli. No niin, katsotaan. Tässä on minun mieheni. Minun mieheni on nimeltään Mursku. Mikä Mursku? Se vaan me mennään naimisiin. Mä menen naimisiin. Täällä on pieni lapsikin. Meidän lapsi on nimeltään Pikku Ronsu. Se on tämmönen... Mä luulen, että